myöskin sellaisia asioita, joita meidän on hyvä uudestaan itsellemme ja toinen toisellemme muistuttaa, kun me kuitenkin olemme elävän Jumalan palvelijoita, elämän Jumalan lapsia. Ja Raamattu selkeästi sanoo sen, että meidän valtakuntamme kun ei ole tästä maailmasta ensisijaisesti. Me elämme täällä Suomen kansalaisina, mutta me olemme ja meidän tulisi nähdä se, että me olemme ennen muuta ja ensisijaisesti tuon taivasten valtakunnan kansalaisia. Ja Jeesus itse sanoi, että minun kuninkuuteni ei ole tästä maailmasta. Mutta hän on kuitenkin kuningas ja hän on sen taivasten valtakunnan kuningas, sen mistä Danielin kirjan lopussa kerrotaan siitä viimeisestä valtakunnasta, joka on ylitse kaikkien muiden valtakuntien, näiden ajallisten valtakuntien valtakunta, jolla ei ole loppua. Valtakunta, jonka kuninkuutta me vasta niin kuin hämärästi hahmottelemme. Ja mä uskon, että Jumala haluaa sinun ja minun identifioituvan, kokevan syvää osallisuutta ja ymmärrystä siitä, että me ennen kaikkea kuulumme tähän taivasten valtakuntaan. Niin se tekee meidät niin kuin vähemmän murheelliseksi myöskin nähdessämme sen, että monet semmoiset hyvät asiat ja kauniit tavat ja perinteet ja tiettyjä peruspylväitä, kun tässä meidän yhteiskunnassamme niin kuin vähätellään ja painetaan alas, niin Jumala sanoo kuitenkin, että sinä tulet saamaan valtakunnan ja osallisuuden valtakunnassa, joka ei koskaan häviä, joka lopulta voittaa. Ja tätä kautta uskon, että Jumala haluaa antaa sinulle ja minulle semmoisen perusturvallisuuden siitä, että tapahtuipa tässä elämässä mitä tahansa, niin lopulta kun me Jeesusta seuraamme, niin kaikki käy hyvin. Amen. Ja myöskin kun me Jeesusta seuraamme, niin sillä mitä me teemme on merkitystä. Valitettavasti tänne jäävät nuorisoseurat ja tanhuryhmät ja klassisen kitaran soittoharrastukset, josta itse tykkään ja kaikki tämmöiset. Mutta kun me Jeesusta seuraamme ja me olemme osallisia myöskin siinä, että me saamme levittää evankeliumia, niin me tulemme riemullisesti eräänä päivänä iloitsemaan siitä, että siellä on jotakin hedelmää siitä lyhyestä ajallisesta elämästä, jota me olemme saaneet elää. Tämä on näkökulma kysymys. Ja tämä oli jotakin sellaista, jota apostoli Paavali eli todeksi omassa elämässään. Hän kirjoittaa Galatan seurakunnalle sen ensimmäisessä luvussa jakeessa 15, mutta hän, joka äitini kohdusta saakka on minut erottanut ja kutsunut armonsa kautta, näki hyväksi ilmaista minussa poikansa, että minä julistaisin evankeliumia hänestä pakanain seassa, niin minä heti alun pitäenkään en kysynyt neuvoa lihalta ja vereltä. Paavalin kääntymyshän oli niin radikaali, että siinä meni kaikki uusiksi. Evankeliumin vihollisesta tuli Jeesuksen rakastaja, evankeliumin palvelija. Voi sanoa, että ystäväpiiri vaihtui kerrassa. Ne, jotka olivat aikaisemmin olleet hänen kanssaan, rupesivat ajamaan häntä takaa. Mutta Paavalin elämä kertoo meille sen ensimmäisen kristityn elämän turvatakuun. Eli kristityn turvatakuu on se, että on elämä, joka eletään Jumalan tahdossa. Jumalan suunnitelma. Mitä tänä päivänä ja näin vuoden alkaessa sinulle merkitsee, että Jumalalla on suunnitelma?
Jumalalla on suunnitelma perheen äidille, joka hoitaa pieniä lapsia. Jumalalla on suunnitelma perheen isälle, joka hikoilee sen leipätyönsä kanssa niin paljon, että miettii, että jaksanko minä tehdä enää mitään muuta. Jumalalla on suunnitelma eläkeläiselle. Kenties olet sairas vuoteella, etkä jaksa paljon edes vuoteelta nousta. Niin tiedätkö, että Jumalalla on sinullekin suunnitelma. Silloin kun Jumalan evankeliumin tuli palaa sydämessä, niin se ainakin kiteytyy esirukoukseksi ja sellaiseksi Jeesuksen odotukseksi, että Jumalan valtakunta voisi tulla. Se on oikeastaan sen kristityn elämän rukouksen hengitystä, kun me hengitämme, että tulkoon sinun valtakuntasi, ja sitten puhallamme ylös, tapahtukoon sinun tahtosi. Ja taas hengitämme sisään, tulkoon sinun valtakuntasi, ja puhallamme ulos, tapahtukoon sinun tahtosi. Että me niin paljon katselisi niitä näkyviä, mitä ympärillä tapahtuu, vaan voisimme Jumalan sanan valossa katsoa tätä aikaa. Ja nähdä sen, että tässä ajassa kristityllä ja seurakunnalla on sellainen profetaalinen tehtävä heijastaa juuri sitä valtakuntaa, josta Jeesus sanoi, että älä pelkää sinä piskuinen lauma, minä annan sinulle valtakunnan. Saanko pyytää, että nousemme ylös seisomaan ja luen pienen katkelman apostolien teoista, josta sitten jatkamme eteenpäin. Apostolien teot 24 jakeesta 22 kertoo yhden hetken tuosta Paavalin vangittuna olemisesta ja kuinka hänet vietiin kuninkaiden ja hallitusmiesten eteen. Mutta Feeniks, jolla oli hyvin tarkka tieto tästä tiestä, lykkäsi heidän asiansa toistaiseksi sanoen, kun päällikkö Lysias tulee tänne, tutkin minä teidän asianne. Ja hän käski 100 päämiehen pitää Paavalia vartioituna, mutta lievässä vankeudessa estämättä ketään hänen omaisiaan tekemästä hänelle palvelusta. Muutamien päivien kuluttua Feeniks tuli vaimonsa Drusillan kanssa, joka oli juutalainen, haetti Paavalin ja kuunteli hänen puhettaan uskosta Kristukseen Jeesukseen. Mutta kun Paavali puhui vanhurskaudesta ja itsensä hillitsemisestä ja tulevasta tuomiosta, peljästyi Feeniks ja sanoi, mene tällä haavaa pois, mutta kun minulle sopii, kutsutan sinut taas. Sen ohessa hän myös toivoi saavansa Paavalilta rahaa, jonka tähden hän useita kertoja haetti hänet luokseen ja puheli hänen kanssansa. Mutta 2 vuoden kuluttua Porcius Festus tuli Feliksin sijaan ja kun Felix tavoitteli juutalaisten suosiota, jätti hän Paavalin kahleisiin. Amen. Istukaa, olkaa hyvät. Ihan lyhyesti haluan kertoa taustaa, jotta pääsemme kyytiin tähän puheeseen paremmin. Eli Paavalihan oli saapunut Jerusalemiin Kesarean kautta 3. lähetysmatkalta. Ja kun hän oli sitten mennyt Nasiirilupauksen velvoittamana uhraamaan tietyt uhrit puhdistumisekseen 3 muun miehen kanssa, niin tämä hänen ilmestymisensä Jerusalemin temppeliin aiheutti mellakan. Ja juutalaiset, jotka olivat tulleet Aasiasta sinne, tunnistivat Paavalin. Tämä on mies, joka on sotkenut koko juutalaisen uskon ja siitä aiheutui ihan hurja mellakka, joka meinasi jo silloin päätyä niin kuin päättää Paavalin elämän, ajallisen elämän. Mutta tämä Lysias komentaja sitten pidätti Paavalin ja hänet vietiin sitten kun salahanke paljastui, niin sinne Kesareaan, joka on jonkun verran Jerusalemista pohjoiseen oleva hallintokaupunki. Ja siellä Paavali sitten vietiin
maaherra Feliksin eteen. Ja koska Felix sitten, kun hän tiesi, mistä oli kysymys roomalaisena maaherrana, niin hän ymmärsi, että Paavali ei ole itse asiassa tehnyt mitään väärin. Ja hän siirsi sitten, kuten äsken luimme, tuota Paavalin asian käsittelyä myöhempään ajankohtaan. Nyt kun ajattelemme Paavalia ja kaikkea sitä, mitä hän oli kokenut tuohon mennessä, nimittäin Paavali ei ollut aiheuttanut mellakkaa, hän ei ollut mennyt käännyttämään ketään, hän oli mennyt toimimaan juutalaisen uskon käsityksen mukaan Jerusalemin temppeliin, niin hän joutui kuitenkin sellaiseen tilanteeseen, että hän julkisesti usean kertaan kaikkien kysyessä, kuka sinä olet, miksi sinä toimit näin, hän rohkeasti puolusti itseään sanallisesti, kertoen, mitä hänen elämässään oli tapahtunut. Eli toinen Paavalin elämän kautta meille kerrottu kristityn tämmöinen turvatakuu on juuri se, mitä meidät on kutsuttu niin kuin opiskelemaan tai oppimaan. Jumalan syvällinen tunteminen. Itse ajattelen, että noita tilanteita, kun hänet yritetään listiä ja ihmisten raivo on sellainen käsin kosketeltava, tuosta miehestä pitää päästä eroon, niin mikään muu ei voi antaa ihmiselle semmoista rohkeutta ja semmoista rauhaa kuin se, että hän tietää, että Jumala on minun kanssani tässä hetkessä. Tunne hänet kaikella poluillasi, niin hän sinun tiesi tasoittaa, sanalaskut sanoo. Ja me voimme huomata, että Paavalilla oli kokemus ja ymmärrys siitä, että Jumala on kaikki tietävä. Hän varmastikin ymmärsi, ja se me löydämme tuosta tekstistä nousevan useita kertoja esille, että se tilanne, missä hän oli, vastaamalla sanallisesti syyttäjiensä raivokkaisiin syytökseen, se tilanne ei ollut tullut Jumalalta sattumalta, vaan Jumala oli hänet johdattanut siihen. Eikä hän ollut itse asiassa siinä itsensä takia, vaan hän oli siinä noiden ihmisten takia. Paavali oli saanut tämän viestin kääntymyksensä hetkellä varmastikin opetuslapsi Ananiakselta, jolle Jumala apostolien teot 9.15 mukaan sanoi, että menen rukoilemaan Paavalin puolesta, sillä hän on minulle valittu ase, kantamaan minun nimeäni kuningasten ja Israelin lasten eteen. Ja sitten lisää, tahdon näyttää hänelle, kuinka paljon hänen tulee kärsiä minun nimeni tähden. Ja Luukas kertoo tämän myöskin Jeesuksen viestinä ensimmäiselle opetuslapsille 21 ja 14 evankeliumissa. Pankaa siis sydämellenne, ettette edeltäpäin huolehdi, miten te vastaatte puolestanne. Annan teille suun ja viisauden ja niin edelleen. Ja vaikka meillä Suomessa ei ole tätä kokemusta, että omat vanhemmatkin ja veljet ja sukulaiset ja ystävät antavat teidät alttiiksi ja muutamia teistä tapetaan, niin kuitenkin kun me avarammin katsomme tätä maailmaa, niin 100 miljoonat meidän kanssapalvelijamme siellä, missä kristityt kohtaavat todellista, suoraan heihin kohdistuvaa vainoa, varmastikin löytävät lohtua myöskin näistä sanoista.
Paavali tiesi etukäteen, mikä häneltä tulisi kohtaamaan, kun hän saapuu Jerusalemissa. Kun sinä luet noita 8-9 viimeistä lukua apostolien teoista, niin sieltä nousee tarkoituksella Luukkaan kirjoittamana esille, että Pyhä Henki ilmaisi Paavalille sekä suoraan että epäsuorasti seurakuntalaisten ja profeettojen kautta, että kun sinä menet, Paavali, sinne Jerusalemiin, niin sinä joudut vaikeuksiin. Ja nyt minä matkustan sidottuna hengessä Jerusalemiin, enkä tiedä mikä minua siellä kohtaa. Näin hän tilitti kokemustaan Efeson seurakunnan vanhimmille heidät tavatessaan viimeisen kerran. Sen vain tiedän, että Pyhä Henki jokaisessa kaupungissa todistaa minulle ja sanoo, että kahleet ja ahdistukset minua odottavat. Viitaten tuohon presidentin uuden vuoden puheeseen, seurakunnalla on yksi valtava etu. Ja sen takia useita kertoja Uusi testamentti sanoo, että jolla on korva, se kuulkoon, mitä Henki seurakunnalle sanoo. Ja on hyvä kysyä itseltään, on hyvä kysyä toinen toiseltaan, onko meillä seurakuntana korva kuulla, mitä Jumalan Henki haluaa sanoa tänä päivänä Keravan helluntai-seurakunnalle tässä ajassa, tässä tilanteessa. Ei me ole seurakuntalaiset kuulutettu paasto- ja rukousviikkoa sen takia, että se on hyvä tapa. On se sitäkin. Tai että se täyttää jonkun uskonnollisen rituaalin vaatimuksen normin. Vaan ihan aikuisen oikeasti me uskotaan siihen, että Jumala puhuu tänä päivänä. Ja että meidän sydämemme olisi siinä oikeassa asennossa, että me voitaisiin kuulla ja meidän sydämemme voisi käsittää ja ymmärtää, mitä Henki haluaa tänä päivällä seurakunnalle sanoa. Mä uskon, että me ollaan samaa mieltä siihen, että se on erittäin arvokas asia. Se on meidän kristittyjen turvatakuu, että me ymmärtäisimme tämän ajan. Paavalin kertomus, se haastaa meidät huomaamaan, että kuinka jumalakeskeinen ja ristikeskeinen elämä, se vapauttaa itsekeskeisyydestä. Jumalakeskeinen elämä vie meitä elämään jumalakeskeisesti. Ihmiskeskeinen, minäkeskeinen elämä minäkeskeisesti. Sen lisäksi, että Paavali tiesi Jumalan tietävän kaiken, hän myös luotti Jumalan kaikki valtiuteen. Siksi hän jatkaa puhettaan Efeson vanhimmille: en pidä kuitenkaan henkeäni itselleni minkään arvoiseni, kunhan vain täytän juoksuni ja sen viran, jonka olen Herralta Jeesukselta saanut, Jumalan armon evankeliumin todistamisen. Tuo luottamus Jumalan kaikkivaltiuteen antoi Paavalille uskon siihen, että minä pystyn täyttämään Jumalalta saamani tehtävän. Ja niin muuten pystyt myös sinä. Sinun vierelläsi on kaikkivaltias Jumala. Ja hän haluaa olla sinun linnasi, sinun neuvonantajasi, itse asiassa sinun kaikkesi. Ja tässä me tarvitsemme päivittäin juuri sitä uskon uudistumisen kokemusta, että me todella saamme omistaa tämän todellisuuden sisäisessä maailmassa. Että ne selittelyt omasta kyvyttömyydestä siirretään syrjään. Jumala tietää sen, että et sä pysty mitään tekemään itse. Ei meidän sitä välttämättä tarvitse hänelle kertoa.
Mutta se meidän rajallisuutemme tulisi meidät viedä siihen syvään riippuvuussuhteeseen, jonka yksi ilmenemismuoto on se, että me sydämestämme rukoilemme Jumalaa, että Jumala, haluan olla riippuvainen sinusta, koska sinun kanssasi voin tehdä sen, mitä sinä olet kutsunut minut tekemään. Tuossa Raamatun kohdassa, jonka luimme, itse asiassa keskushenkilö, joka oli valintojen edessä, on tämä maaherra Festus. Siinä on niin kuin kolmio. Siinä on kaksi riitapuolta. Paavali, joka on valmis kuolemaan Kristuksen tähden. Ja nuo Paavaliin raivokkaasti suhtautuvat juutalaiset, jotka taas halusivat tappaa apostoli hänen vakaumuksensa tähden. Ja nyt heidät kaikki on johdatettu tilanteeseen, jossa tämä roomalainen maaherra, Rooman vallan niin kuin käyttäjä, hallintavallan käyttäjä, on johdatettu tilanteeseen, että hänen pitää valita, mikä on oikein. Ja Festus joutuu tuossa tilanteessa ottamaan kantaa sekä ylösnouseen Jeesuksen persoonaan, koska Paavali oli huudahtanut apostolien teot 23 ja 6, kuolleiden ylösnousemuksen tähden minä tänään olen teidän tuomittavananne. Mutta Festus joutuu ottamaan kantaa myöskin evankeliumin totuuteen. Nimittäin Festus oli kiinnostunut Jeesuksesta. Ja hän ilmeisesti kuunteli Paavalia monestakin syystä mielellään. Niin kuin luimme, hän kuunteli mielellään puhetta uskosta Jumalaan. Mutta kun Paavali puhui vanhurskaudesta, itsensä hillitsemisestä ja tulevasta tuomiosta, Luukas kertoo, että Felix pelästyi ja sanoi jopa, että mene tällä haavaa pois. Mutta kun minulle sopii, kutsutan sinut taas. Tämä Festus mietti ajallisen ja iankaikkisuuden välillä, minkä valinnan minä teen. Hän toisaalta tiesi, että Paavali ei ollut tehnyt mitään väärin, hän ei ole aiheuttanut mellakkaa. Mutta toisaalta ehkä myöskin juutalaisen vaimonsa takia ja ehkä myöskin, että nämä hallintojutut sujuisi juutalaisten kanssa hyvin, hän halusi olla juutalaisille mieliksi. Niin sitten hän teki sen, mitä me suomalaiset monesti tehdään. Me jätetään päättämättä. Mä ratkaisen asiani joskus myöhemmin. Mutta mä haluan sanoa jokaiselle meille tänään, älä jätä ratkaisua suhteestasi Jeesukseen Kristukseen huomiseen. Tee päätös lähteä seuraamaan Jeesusta tänään. Ja anna Jeesuksen olla sinun elämäsi Herra. Valitettavasti tämä Festus epäonnistui tässä testissä. Hän vältti tekemästä juridista päätöstä Paavalin vapauttamiseksi ja
tuo teksti, minkä luimme, kertoi, että Paavali itse asiassa oli 2 vuotta vankilassa vielä senkin jälkeen, kun maaherra oli vaihtunut. Hän yritti siirtää sitä vähän, että kun tämä Lysias tulee, niin palataan sitten asiaan. Mutta valitettavasti hän epäonnistui hyvin todennäköisesti myöskin siinä tärkeimmässä. Hän väisti hengellisen päätöksen tekemisen lähteä seuraamaan Jeesusta. Paavalihan oli valtavan rohkea. Ja tämä on jotakin semmoista, jonka Jumala haluaisi varmasti omaan identiteettiin laskea voimakkaammin ja jokaisen omansa, meidän suomalaistenkin, jotka olemme joskus turhan vaatimattomia suhteessamme Jeesukseen. Kun ajattelet tuota tilannetta, että Paavali on maaherran edessä, hän on siellä vankina, niin kuinka rohkea hän onkaan, kun hän sanoo tuolle Festukselle itse asiassa, kun hän puhuu vanhurskaudesta, hänhän siis kertoo, että synnistä on tehtävä parannus. Hän puhuu itsensä hillitsemisestä. Hän kertoo siitä, että ei kristitty voi elää miten tahansa, vaan kristittynä elämiseen liittyy Raamatun mukaisten valintojen tekeminen oikean ja väärän välillä. Sitten hän julistaa myöskin, tiedätkö Festus, sinäkin joudut niin kuin me kaikki, me joudumme kerran Jumalan tuomioistuimen eteen. Kun tutkin tätä eteenpäin, niin sitten tätä tekstiä, niin tämä juutalainen historia Josefushan kirjoittaa myöskin tästä Festuksesta, ja siellä tulee semmoinen mielenkiintoinen asia esille, että tämä Festus oli 3. kertaa naimisissa, ja hän oli tämän juutalaisen Drusilan vaimonsa, joka oli tässä hetkessä noin 20-vuotias Josefuksen mukaan, niin hän oli vietellyt tämän vaimonsa tältä edelliseltä keisarilta tai Emesan kuninkaalta Asisukselta ihan, voisiko melkein sanoa Josefuksen mukaan, tämmöisiä hokkus-pokkus-temppuja käyttäen. Ehkä tässä oli sekin näkökulma, että tämä maaherra ei halunnut kuulla totuutta omasta elämäntyylistään, ja siksi hän sanoi, että mene pois, minä kutsutan sinut sitten, kun minulle sopii. Mutta tässä keskustelussa tulee esille meidän kristittyjen 3. turvatakuu. Se on se, että meidät on kutsuttu elämään kääntymyksessä. Usko Jeesukseen ilmenee siinä, että me olemme kääntyneet Jeesuksen puoleen. Ja kun me olemme kääntyneet Jeesuksen puoleen, jotain vanha elämäntapa on jäänyt taakse. Tai ainakin voimme sanoa niin, että me haluamme jättää entisen taaksemme. Jumala tähän voiman antaa. Ja tämä oli myöskin Paavalin niin kuin se sydämen puhe Efeson vanhimmille, kun hän sanoi, että ottakaa vaari itsestänne ja kaikista laumasta, johonka Pyhä Henki on asettanut teidät kaitsijoiksi. Ja sitä ennen hän sanoi, että vaan olen todistanut sekä juutalaisille että kreikkalaisille parannusta kääntymyksessä Jumalan puoleen ja uskoa meidän Herraamme Jeesukseen, Kristukseen.
se minkä valo paljastaa, niin sen veri puhdistaa. Olin todella iloinen, Terhi, kuullessani nuo sanat tässä tilaisuuden alussa, koska ne jollakin tavalla rohkaisivat minuakin tämän sanomani esiin tuomiseen. Usko Jeesukseen ja parannus kuolleista teosta ovat kuin kaksoset, jotka liittyvät erottamatta toinen toisiinsa. Edelleenkin Raamattu kutsuu meitä tekemään synnistä parannuksen. Ja voi että, on se aina ihmeellinen kokemus se, kun saan uskoa syntini anteeksi annetuiksi Jeesuksen nimessä ja maahan vuotaneessa sovintoveressä. Puhdas ja loukkaamaton omatunto on tänäkin päivänä paras unilääke. Et kun on välit kunnossa Jumalan kanssa, niin silloin on turvallista kohdata myöskin se ympäröivän maailman haasteet ja kaikki ne asiat, mitä se meille asettaa. Jumalan tunteminen, Jumalan tahdon tekeminen, Jumalan puoleen kääntyminen, nämä on kaikki niitä avainasioita, jotka ovat meidän hengellisen elämämme turvatakuita, eikä pelkästään hengellisen, vaan koko elämämme. On ehkä väärin erotella hengellistä siitä elämästä, koska kaiken elämän tulisi olla elettyä Jeesukselle. Jeesuksessa meillä on turvatakuu, turvapaikka, turva. Ja hän antaa meille voiton kaikkien koettelemusten kohdatessa. Olen tulossa tämän puheeni loppuun, mutta haluan vielä yhden asian nostaa esille. Paavali tunsi siis Jumalan kaikki tietävänä ja kaikki voipana, kaikki valtiana, mutta Jumala on myöskin kaikkialla läsnä oleva. Ja tähän tietoisuuteen Jumala haluaa meidät johdattaa Pyhän Hengen ja Jumalan sanan välityksellä. Kolossalaiskirje 3.16 sanoo, runsaasti asukoon teissä Kristuksen sana, opettakaa ja neuvokaa toinen toistanne kaikessa viisaudessa, psalmeilla, kiitosvirsillä ja hengellisillä lauluilla, veisaten kiitollisesti Jumalalle sydämissänne. Tuolla Paavalin koettelemusten keskellä, kun hän kohtasi todella vaikeita tilanteita, niin siellä on sellainen mielenkiintoinen yksityiskohta, jonka Luukas meille kirjoittaa. Kun Paavali oli vangittuna, niin apostolien teot 23.11 sanoo, mutta seuraavana yönä Herra seisoi Paavalin tykönä ja sanoi, ole turvallisella mielellä, sillä niin kuin sinä olet todistanut minusta Jerusalemissa, niin sinun pitää todistamaan minusta myös Roomassa. Paavali varmasti pelkäsi, koska hän sanoi, että hän ei tiedä, mitä siellä Jerusalemissa tulee tapahtumaan, että päättyykö minun elämäni nyt Jerusalemiin. Mutta Jumalan henki, hän joka kaiken tietää, hän joka on kaikkialla läsnä, ilmaisi Paavalille sen Jumalan todellisuuden tuossa tilanteessa. Paavali, ei sinun elämäsi tähän lopu. Ei tämä vaikeus sinun elämässäsi ole ylivoimainen, vaan
sinä tulet olemaan minun todistajani myöskin Roomassa. Elämä jatkuu. Meidän turvatakuumme tänä alkavana vuonna on siinä, että sinun ja minun elämä on Jumalan kädessä. Se on siinä hyvänä päivänä, se on siinä vaikeissa tilanteissa, huonona päivänä. Mutta hän, joka on kutsunut sinut, kutsunut yhteyteensä ja alkanut sinussa sen hyvän työn, niin hän on luvannut viedä sen loppuun asti, niin että me pääsemme perille. Siksi Raamattu sanoo, ja siksi haluan päättää tähän, älä pelkää. Jumala pitää sinusta huolen. Huolehditaan me omasta elämästämme ja rakennetaan meidän hengellistä elämäämme sen pyhimmän perusteelle. Niin kuin Juudakin siellä sanoo, että rukoilkaa pyhässä hengessä. Rukoillaan hengessä ja totuudessa. Ruokitaan itseämme Jumalan sanalla ja tie avautuu ja se on luvattu, että se vanhurskaan polku kirkastuu kirkastumistaan sydänpäivään saakka. Saako Jumala siunata sinun elämäsi tänä alkavana vuonna 2025? Olko Jumala armollinen meille seurakuntana niin, että me voisimme olla täyttämässä sitä tahtoa ja sitä suunnitelmaa ja kulkemassa sitä tietä, jonka Jumalan sana ja Pyhä Henki meidän kuljettavaksemme viitottaa. Rukoillaan toinen toistemme puolesta. Ollaan toinen toisiamme kohtaan armollisia, niin kuin Jumalakin on meitä kohtaan valtavan hyvä ja armollinen. Jeesus sinua runsaasti siunatkoon. Aamen.